Terve kaikille ihmisille. Minun nimeni on Restarstory.exe. Ja tänään me pelataan Eyes of the Horror game. Eyes of the Horror, tai niinku, mä en tiedä, onko se kämme niinku. Eli tässä on niinku, tää on niinku Eyes of the Horror game, jos oot nähnyt niinku. En mä tiedä, mä löysin tää. Tää on horror. Just wanna break it just I'll check it for ya. You could get at least 20 bags. I have front of the key. Anything else? Mitä muuta? Make a map. So huge. Locked out. Selvä kenraali. Tehdään. Okei. Eli mission. No vittu. Tää tämmöstä mainoksia. Se on äädejä jotain. Prepare your asses. Pitäkää hatusta kiinni muuten, jos nukahatte ja sit se tippuu. Okei, eli ensimmäinen juttu, mitä me tehdään? Mitä? Brightnessia, no totta kai. Ihan paskaa, ei näe mitään. Okei, meillä on tämmönen. Ui jumalauta! Onko se mä? Se oli vaan minä. Joo, ok. Mä voin painaa noita nappeja, kato. Puumi sitten. Jos mä otan tuon. Okei. Eli me ollaan mennyt. Tää on niinku kartta aika hieno. No one's left you can find. Okei. Okay. Push the door. Okei, ensimmäiseksi kun pitää katsoa, onko tää mitä tavaroita. Mitä, onko tää passi? Voit ottaa passi, voiko mä ottaa? Okei, me saatiin yksi kahdesta noista jotain secreteistä. Ottaa ne paskat housuja ja pissat pyssyyn. Paskat housuja ja pissat pyssyyn. Holy fuck. Mä luulen, että se oli pyssy. Mä pyssynkin voi ottaa. Push open the door. Pitää työntää se. No vain ei vittu. Missä Draculan? Can't leave and I need back more. Okei. Ei mennä alas, mennä ylös. Mennään ylös ja... Ei mennä ylös. Korona alas ja onnan teille. Tuntuu hyvältä. Otetaan alas. Ei nähdä mitään. Ai jumalauta! Junne! Mä oonkin jävillä, hei! Holy fucking shit, mä näin. Okei, siinä on terä. Safe combination 1, 4, 1. Okei. Okei, pitää katsoa vaan muus. Älä katso vaan mihinkään muu. Kummottaa niin hirveesti. Onks tää mitään? Okei. Rauhoitu kaikki. Se on vaan tulosta mulla. Jes, silmä löytyy. Pesti aikaa. What the fuck? Se on se ghosti, missä se menee. En tiedä, oliko se alkeras vai... Okei, eli taktiikka on paras. Paras taktiikka niin kummottaa niin paljon pitää. Ja se oli vaan tää taputti. Okei, eli mennään eteenpäin. Prepare your asses. No balls. Oi vei! Oh my. Oh god. Ei saanut sydänkohtausta vaan. Okei, katsotaan vaan eteenpäin. No moi! Tää on meidän taktiikka nytten. Ei halua katsoa eteenpäin, mutta... Mites Ghosti, mitä sä teet?
Pussi. Yksi. Me vittu pilo. Ei nää. Ei mua. Ei nää. Okei. Tää on semmonen... Nobals. Holy no. Täällä on joku shield door. Ei ole aukaista. Open door. Ai niin. Pitää push. Otan alas kun mä en tiedä että se on. Joo. Pistään door. Nyt mä tärisen hirveesti. Kuumotaan niin paljon, että hiki tulee. No se on kuumotus. Tässä edittää se viston kuumotustyyppi naaman tähän heti. Aina kun kuumottaa. No terve pappi. Kuin sulla menee? Juuso. Hieno nimi. Ikkuna. Kato, siellä on kananlohikäärme. Mikä mulla on yksi? Missä se on? Missä sä oot? Mä en tiedä missä sä oot. Mennä tänne. Mä en vaan katso sua. Hei! No kiitos. Normal. Casuaali. No niin. Casuaali tietenkin. Play again. Ai jumala. En edes pelästynyt. Hehehehe. Ota facecami seuraava kerran. Eli tää on vasta Horror Games. Hieno, kato miten se on animoitu. Oh my god, 3D. Okei, eli ensimmäiseksi tänne mä. Ei ollut mitään taas, kun ne ei tiedä milloin tulee juttuja. Yksi. Okei, enempää. Joo, mä tiedän. Missä mä oon. Push. Fuck it. Katsotaan eteenpäin. Terve Albert Einstein. Tänne sivulle. Niin pitää. Kiitos. Saanko täältä tavaroita? Onks Harry Potterin huone, kun täällä on tämmönen pikkuinen paikka ja luutaa ja kaikkea. Siinä on hieno vaikka hirttää itse. No niin. Moikka hirttopaikka. Toivottavasti joku käyttäisi. Oh, what the fuck is happening here? Paljon roskaa. Tähän pussi. 2 pussia. Tämän jälkeen tulee vaikea Suomea. Ikkuna, onks tää jääkaapissa mitään? Onks joku jättänyt jotain jäässä, kun nyt vittu tekee meille? Se on huono se piirretty siinä. Sä mitään saskia ja... Onko siinä tupakkaa? Mä voin mennä näitä läpi. Best game ever. Ei suuniakaan voi.